Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kollegat, kiitos, että saan käyttää tämän puheenvuoron. Ja mä tosiaan tarkastelen asioita Varsinais-Suomen näkökulmasta. Ja vaikka tuossa otsikossa lukee, että palveluohjauksella asiakaslähtöisiin palveluihin, niin on halunnut hieman laajentaa tätä tarkastelunäkökulmaa. Ja se, miksi on halunnut laajentaa sitä tänne neuvontaan, eli oikeastaan aikaan ennen kuin meillä on käytettävissä RAI-tietoa, johtuu ihan siitä, että kun toimin tässä ikäihmisten kärkihankkeen muutosagenttina, niin meillähän tämmöisenä isona kansallisena tavoitteena on se iäkkään ihmisen terveyden, hyvinvoinnin ja toimintakyvyn edistäminen. Sitten se palvelurakennemuutos sitä kautta, että entistä enemmän voitaisiin kotiin viedä niitä palveluja. Ja sitten tietenkin se, että millä tavalla me voitaisiin fiksummilla taloudellisilla resursseilla ne kaikki palvelut järjestää. Ja sitä varten tuossa muutama asia haluan katsoa tuosta neuvonnan näkökulmasta ja tietenkin se, että miltä tämä asia näyttäytyy nytten tuolta Varsinais-Suomen näkökulmasta ja erityisesti sitten siitä johtamisen näkökulmasta. Et tuossa Matti toi erittäin mielenkiintoisia asioita esille, kun hän tarkasteli eri näkökulmista tuota RAI-tietoa, ja jos ajattelee sitten tuota Varsinais-Suomea, niin tuon tyyppinen tieto on meille erittäin tärkeää, koska meillähän ainoastaan RAI on käytössä Turun kaupungissa. Meillä on 26 muuta kuntaa, joista ainoastaan yhdessä on ympärivuorokautisessa hoidossa tällä hetkellä RAI-käytössä. Eli jos me ajatellaan sitä vuotta 2019, että meidän maakunnan strategisella johdolla pitää olla jotakin tietoa, millä tavalla niitä resursseja allokoidaan, millä tavalla linjataan sitä, että minkälaista palvelutuotantoa halutaan ostaa, niin silloin me tarvitsemme tämmöistä kansallista tietoa. No, tuossa ihan lyhyesti tuosta, että miten on tässä kärkihankkeessa määritelty sitä, mitä se neuvontapalvelut on, mitä on palveluohjaus ja mitä on asiakaslähtöinen palvelu. Ja jos ajatellaan sitä palvelulupausta, mikä me maakuntana asiakkaille annetaan ja nyt tietenkin tässä kohtaa iäkkäille ihmisille, niin se tulee rakentumaan näiden asioiden ympärille. Eli meillä se palvelulupaus ei ole vielä muotoutunut, mutta hyvin vahvasti siellä on mukana se asiakkaan tarvitsema palvelu, ja se on se kaiken lähtökohta. Ja sitten tietenkin se, että millä tavalla me siellä maakunnassa pystytään tekemään linjauksia niille meidän tuleville palveluntuottajille sillä tavalla, että he tuottaa niitä palveluja, ja vielä sitten niin, että se on vaikuttavaa näiden meidän iäkkäiden ihmisten näkökulmasta. Jos ajatellaan tuota Varsinais-Suomea, Varsinais-Suomen väestöä, meidän väkiluku, 75 vuotta täyttäneiden iäkkäiden määrä tulee seuraavan 15 vuoden aikana lisääntymään noin 26 600 henkeä, jos väestöennusteet pitävät paikkansa. Ja jos ajatellaan, että meillä tällä hetkellä meidän nykyisestä 75 vuotta täyttäneestä väestöstä noin 15% on säännöllisissä palveluissa ja heistäkin lähes 10% vielä sitten siellä ympärivuorokautisessa hoidossa, niin meidän maakunnassa ei voida jatkaa siihen suuntaan, että edelleen tästä 26 600 75-vuotiaasta yhtä suuri osa tulisi säännöllisiin palveluihin, vaan meidän pitää tehdä jotakin sitä ennen. Ja sitä varten olen tähän ottanut tätä neuvontaa. Tämä neuvontahan on hyvin keskeisenä siinä myös meidän tässä IETO-kärkihankkeesta, rahoitetussa kärkihankkeessa, meidän kompassihankkeessa. Ja jos tuossa vähän valotan sitä, että mitä haluan tässä sanoa, niin tällä neuvonnalla toimintakykyä ja hyvinvointia, niin me voidaan ajatella, että sen iäkkään ihmisen taustalla, että miksi hänen toimintakykynsä ja hyvinvointinsa heikkenee. Siellä voi olla ravitsemukselliset tekijät, siellä voi olla alttiutta kaatumiseen, joka edelleen altistaa siihen, että hän ei esimerkiksi uskalla lähteä sieltä kotoa pois. On yksinäisyyttä, päihteiden liikakäyttöä, ehkä jonkinnäköistä oireilua jo siitä, että on kyse hauraudesta ja raihnaudesta. No mitä sitten, iso osahan, eli Varsinais-Suomessakin jo tällä hetkellä 85% tästä väestöstä ei käytä säännöllisesti palveluja, mutta sen sijaan heillä saattaa olla jotakin sairauksia. He käyvät todennäköisesti, monet heistä vuosittain
tulevissa sote-keskuksissa, joko hoitajavastaanotoilla, lääkärivastaanotoilla, tai sitten heillä on se lähipiiri, tai he itse, jos he tunnistavat näitä asioita, niin meidän pitää pystyä rakentamaan jollakin tavalla sähköistä mallia, digitaalisia palveluja käyttäen sellaisia välineitä, joilla nämä ihmiset itse voivat käydä esimerkiksi muutamalla kysymyksellä tsekkaamassa niitä asioita, että missä he itse menevät. Eli kysymyksenä, että onko paino pudonnut esimerkiksi jonakin aikana jonkin verran, onko ruokahaluttomuutta, jolloin tavallaan me saadaan sinne sähköiselle alustalle rakennettua myös sitä, että tulee niitä liikennevaloja, jotka voivat ohjata heitä sitten muiden palvelujen piiriin. Tai yhtä lailla, kun nämä ihmiset käy sitten siellä sote-keskuksessa, niin pitää niin kuin heti tarttua niihin asioihin, että jos huoli herää, ja lähteä miettimään, että millä tavalla ohjataan sitä ihmistä itse huolehtimaan itsestään, jotta hän ei lainkaan tai mahdollisimman myöhäisessä vaiheessa tule siihen säännöllisten palvelujen piiriin. Ja sitä kautta tässä nyt muistaakseni, niin joo, eli meillä tuossa osana tuohon kompassihankkeeseen kaiken kaikkiaan kuuluu se, että miten tässä jo ennen kuin ollaan varsinaisessa palveluohjauksessa, niin viedään eteenpäin sitä iäkkään ihmisen omatoimista, terveyden, hyvinvoinnin ja toimintakyvyn ylläpitämistä. Ja sitä varten osana tuota hankettakin ja nyt jo käynnistynyt kaupungin omana toimintana, me ollaan pyritty myös kokoamaan tämmöisiä polkuja, jossa näkyy liikuntapalvelut, esimerkiksi kulttuurivapaa-aikapalvelut on vasta työn alla. Ja millä tavalla sitten tämä kaikki olisi näppärästi, sähköisesti käytettävissä niin niillä iäkkäillä ihmisillä kuin ammattilaisilla näissä sote-keskuksissa tai muissa palvelupisteissä. Ja tässä tämmöinen kuva siitä, että mitä on tässä oikeastaan ainoa, mitä tästä on syytä katsoa. Täällä on hyvin paljon vielä meidän näitä vanhoja terminologioita ja muuta, mutta että ajatuksena on se, että tehdä mahdollisimman helpoksi osana tätä ikäihmisten kärkihanketta, sähköinen yhteydenotto ja virtuaalipalvelut ja sitä kautta löytää sitten täällä nytten liikuntapalveluja. Eli tässä todennäköisesti on iso osa niistä palveluista, joita Turun kaupunkialueella tällä hetkellä järjestetään. Ja tuolla lukee myös tuo sote-uudistus ja hyvinvointia ja terveyttä edistävä ryhmä. Eli me ei voida niin kuin ajatella, että kaikki asiat on sitä, mitä tehdään sote-palveluissa, vaan peruskunnalla on hyvin merkittävä rooli myös siinä, että meidän iäkkäillä ihmisillä terveys, toimintakyky ja hyvinvointi pysyy hyvänä. Edelleen seurakunnat, järjestöt ja muut. Mutta että tavallaan meidän pitää kytkeä osana tätä sote-uudistusta, osana kärkihanketta, nämä terveyttä ja hyvinvointia edistävät palvelut hyvin tiiviisti. Ja niin myös, että me sote-ammattilaisina tunnistetaan, osataan ohjata ihmisiä näihin palveluihin. Ja tämä on yksi keskeinen osa sitä maakunnan strategista johtamista, jotta rakennetaan nämä hyvät verkostot sinne peruskuntiin. Ja toisaalta sitten, että mitkä on niitä välineitä, joilla voidaan seurata sitä vaikuttavuutta. No, tällä hetkellä varmaan yksi sellainen, josta edes vähänkään saadaan tietoa asiasta, niin on tuo ATH, jota meillä maakunnassa sitäkään ei ole tähän asti tehty muuta kuin Turun kaupungissa, eli siinäkin meillä on vielä sitten työskenneltävää. No sitten jos ajatellaan, päästään tavallaan siihen tilanteeseen, että siellä jossakin muussa toimipisteessä, sote-keskuksessa, naapuri, läheinen on todennut, että tällä iäkkäällä ihmisellä nyt ehkä kaikki asiat ei ole enää hyvin ja yhteydenottoja tulee sinne palveluohjaukseen. Eli siinä tulevassa sote-mallissa, ainakin se minkälaisia linjauksia siitä on ollut tähän asti käytettävissä, niin tämä asiakas- ja palveluohjausyksikkö tulee olemaan sitä maakunnallista toimintaa. Ja sillähän tulee olemaan aivan älyttömän iso rooli tulevaisuudessa sillä asiakas- ja palveluohjausyksiköllä, koska jos me ajatellaan vaikkapa näitä iäkkäiden palveluja, niin se tulee olemaan se taho, mikä jakaa niitä maakunnan resursseja, euroresursseja, ihan hurjat määrät. Olipa ne sitten niihin kotiin annettaviin palveluihin annettavia euroja tai sitten siihen ympärivuorokautiseen hoitoon. No tuossa tietenkin tämä palvelutarpeen arvioinnissa käytettävien välineiden osalta, niin me ollaan siinä tilanteessa, että olemme nähneet
hyväksi ottaa RAI käyttöön meillä maakunnallisesti. Tällä hetkellä vielä käydään sitä vuoropuhelua tuossa muutaman viikon ajan, että onko se sitten RAI Screener vai otetaanko käyttöön RAI CA ja siihen se mittariosio, jolloin ehkä saataisiin vielä paremmin myös sitä vanhuksen kokonaisvaltaista palvelutarvetta esille. No sitten tuolla palveluohjauksessa ja se tavallaan mikä niin kuin edellyttää ja mikä on myös sen strategisen johtamisen näkökulmasta erittäin merkityksellistä on nämä palvelujen myöntämisen kriteerit. Ja tällä hetkellä me ollaan nyt sitten tosiaan meillä on 27 kuntaa, mutta varsinaisesti meillä on niin kuin 24 toimijaa, joiden palvelujen myöntämisen kriteerit on koottu yhteen ja se on aika huikea määrä erilaisia kriteereitä, mitä siellä tällä hetkellä löytyy. Ja kunhan sitten saadaan tuossa päätös siitä, että mikä on se väline, niin osittain myös senkin ohjaamana on mahdollista lähteä rakentamaan ja luonnostelemaan sitä, että minkälaisilla kriteereillä näihin palveluihin pääsee. Ja sitten tietenkin se asiakassuunnitelma ja sitten päästään siihen asiakkaan valinnan mahdollisuuksiin. Mä palaan tuohon vielä muistaakseni tuolla vähän myöhemminkin, mutta sitten tavallaan niin kun tässä kohtaa halusin ottaa esille senkin asian, että ihan tarkkaa tietoa mulla ei ole, että mitä tapahtuu siinä tilanteessa, että asiakas on tullut palveluohjaukseen, hänelle tehdään siellä RAI Screenerillä tai jollakin muulla vastaavalla jo tänä päivänäkin sitä RAI-arviointia. Okei, ne palvelujen saamisen kriteerit eivät täytykään, mutta siellä saattaa olla kuitenkin jotakin sellaisia tekijöitä, joiden pitäisi herättää huolta siinä, joka on tehnyt sitä palvelutarpeen arviointia. Ja tässä on poimittu muutamia tämmöisiä kriteereitä, mitä meidän organisaatiossa esimerkiksi on liitetty tähän kaatumisen riskin seurantaan. Ja tässä niin kuin itse näkisin, että meillä varmasti on terästämistä just tässä palveluohjauksessa siinäkin, että vaikka sen asiakkaan palvelujen saamisen kriteerit ei täyty, niin siellä on varmasti semmoisia tiettyjä indikaattoreita, jotka olisi syytä poimia esille, tsekata, katsoa ja sitten ehkä palatakin niihin, että vaikkapa nyt tuohon, mitä meillä oli noita liikuntapalvelut koottuna yhteen. Eli jos tämmöisiä hälytysrajoja tulee, että on esimerkiksi sitä kaatumisen riskiä, niin silloinhan tämmöinen ihminen pitäisi ohjata, että hän itsenäisesti kävisi näissä tasapainoryhmissä tai kuntosaliryhmissä tai muissa tällaisissa. Eli tavallaan tukea vahvistaa sitä iäkästä asiakasta ottamaan vastuuta siitä omasta hyvinvoinnistaan toimintakyvystään. Ja mikä olisi ideaali, olisi se, että meillä olisi iäkkäillä ihmisillä näitä älykelloja, jotka myös sitten koko aika tavallaan keräisivät sitä tietoa, että onko tämä ihminen nyt noussut päivän aikana vaikkapa sen 5 kertaa tuolista ylös. Se tieto tallentuisi sinne kelloon, se välittyisi sieltä edelleen sitten ammattilaisten käytettäväksi, kun tämä henkilö seuraavan kerran on yhteydessä, oli se sitten sote-keskus tai mikä tahansa, niin siellä niin kuin nähtäisiin, että hän tosiaan on tehnyt niitä harjoitteita, mitä hänelle on suositeltu, ja toisaalta sitten voitaisiin nähdä, että onko niillä vaikuttavuutta. Eli tavallaan se, että just kun ajattelee sit näitä volyymeja ja näitä asioita, niin on äärettömän tärkeää se, että ja mikä mun mielestä tässä sote-uudistuksessa kaiken kaikkiaankin on se, että meille tulisi ihan oikeasti niitä asiakaspolkuja, että ne asiakkaat ei putoisi pois niissä tilanteissa, vaikka he ei juuri johonkin tiettyyn palveluun vielä täytäkään niitä kriteereitä, mutta siellä on tämmöisiä huolestuttavia tekijöitä, jotka saattavat olla merkittävästi heikentämässä heidän toimintakykyään, hyvinvointiaan ja ehkä sitten johtamassa palveluihin turhan varhain. No sitten päästään uudestaan tavallaan siihen, että ollaan oltu siellä palveluohjauksessa palvelutarpeen selvittämisessä ja sen jälkeen tulee sitten se vaihe, että lähdetään niihin ohjaamaan niihin palveluihin. Ja tässä on niin kuin sellaisia mielenkiintoisia asioita, että jos me ajatellaan niin kuin sitä, minkälaisessa maailmassa me elämme tänä päivänä, asiakas tulee vaikkapa sinne kotihoidon palveluihin ja siellä kotihoidossa, eli siellä tuotantoyksikössä tehdään se hoito- ja palvelusuunnitelma. Mutta tavallaan tässä meidän uudessa sote-maailmassa, niin se on siellä järjestäjän
puolella olevaa toimintaa. Siellä tehdään se palvelutarpeen arviointi luotettavilla välineillä ja sen jälkeen siellähän laaditaan se asiakassuunnitelma, joka sitten määrittää sen, että kuinka paljon euroja se juuri tämä asiakas saa, jotta hän lähtee hakemaan sitä palvelua, mitä hänelle on myönnetty. Ja tässä kohtaa, että kaiken todennäköisyyden mukaan, tai se mitä meillä on ollut, tai oli tässä käytettävissä nyt valinnanvapauslakiluonnos, ja mitä siinä todettiin tästä näin, esimerkiksi näistä säännöllisistä kotivietävistä palveluista iäkkäiden kohdalla tai ympärivuorokautisen hoidon palveluista, niin on hyvin todennäköistä, että niistä iso osa tullaan järjestämään tämän asiakassetelin tai henkilökohtaisen budjetin avulla, jolloin sitten ollaankin siinä tilanteessa, että mitä sinne asiakassuunnitelmaan ihan oikeasti kirjataan ja toisaalta mitä niillä palveluntuottajilla on tarjota. Ja tässä nyt, kun meillä osana sitä meidän kompassihanketta on lähdetty keräämään sitten eri kunnista tietoja, että millä tavalla heillä on ikään kuin aukikirjoitettu sitä, mitä se heidän kotiin vietävät palvelut on tällä hetkellä. Ja halusin tähän ihan esimerkinomaisesti ottaa näitä asioita. Esimerkiksi tuossa nyt, jos katsoo tuota ravintoa, ravitsemustilan seurantaan liittyviä asioita, siellä on hyvin eritasoisia asioita. Meillä on hyvin erilaisia kuntia, meillä on saaristokuntia, meillä on hyvin pieniä kuntia ja meillä on niitä ruotsinkielisiä kuntia. Ja tässä oikeastaan vähän, mitä tuo Matti tuossa toi esille, niin puhutaan ja tavoitteena on se, että maakuntaan tulee yhdenvertaiset palvelut iäkkäille ihmisille. Mutta se ei tarkoita varmaankaan sitä, että meillä esimerkiksi tietyn tyyppiset asiat tulee tästä palveluvalikoimasta kokonaan putoamaan. Mulla ei täällä, niin, oli, täällä oli tämä kodinhoidon ja päivittäisen siisteyden ylläpitoon liittyvät asiat. Ja meillä on täällä edelleen esimerkiksi tämän tyyppisiä asiakkaita kuin puiden hakkuu ja puiden haku, jotta voidaan esimerkiksi lämmittää se vesi ja hoitaa sen iäkkään ihmisen haava. Eli se, että se RAI-tieto ei anna vastauksia kaikkeen asiaan. Eli nämä varmasti on, että jos se iäkäs ihminen asuu siellä yksityiskodissa, se sattuu olemaan puulämmitteinen koti, niin se pitää niin kuin sitä kautta, että totta kai se RAI-tieto tulee antamaan meille niin kuin semmoisen ison linjauksen näihin asioihin, mutta että meillä pitää varmasti säilyä näitä tiettyjä asioita tietyissä kunnissa, tietyissä olosuhteissa, missä se iäkäs asuu, niin edelleen siellä palveluvalikoimassa. Ja sitten on tietenkin se, että jos lähdetään siihen miettimään sitten tuosta strategisen johtamisen, niin mulla oli tässä vielä joo, tuo yksi asia. Meillä on myös tehty tällainen sormiharjoitus liittyen näihin iäkkäiden palveluihin, ja tästäkin nyt valitettavasti puuttuu sitä varten vielä meidän RAI-tiedot, että meillä vasta tuossa 2016 vuoden aikana tuolla kotihoidossa omaishoidossa on RAIn käyttö vakiintunut, mutta että tässä lähdettiin siitä, että otettiin kaikki Turun kaupungin vuoden 2015 säännöllisissä palveluissa, vanhuspalveluissa olleet asiakkaat ja sellaiset asiakkaat, jotka on olleet koko vuoden palveluissa. Ja sitten lähdettiin, tähän on kerätty kaikki muut heidän käyttämänsä palvelut, paitsi erikoissairaanhoito, ja sitten joitakin päivätoimintoja on jäänyt siitä pois. Ja tästä on tehty hyvin, hyvin monia erilaisia asioita, mutta että yksi sellainen asia, jonka haluan tässä tuoda esille, on se, että siellä myös katsottiin sitä, että on tämmöisiä niin sanottuja kalliita kotihoidon asiakkaita. Eli sen kotihoidon asiakkaan kustannukset ovat korkeammat kuin halvimmat ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat kustannukset. Ja Turun kaupungista löytyi sitten 127 tällaista asiakasta. No näähän on tietenkin aina niin kuin niitä tilanteita, että tämä on erittäin tärkeää tietoa, saada tietoa tästä, mutta että jos ajatellaan, että me viedään tämä sinne järjestäjälle ja siellä sitten tavallaan meidän maakunnassa tehtäisiin niitä linjauksia vain ja ainoastaan tämän tyyppisen talouteen liittyvän tiedon varassa, niin
näkisin, että se olisi aika vaarallista. Eli tavallaan se, että se taloudellinen kestävyys versus sitten se sosiaalinen kestävyys, niitä pitää aina katsoa. Ja sitten totta kai just me tarvitaan nimenomaan sitä tietoa, joka kertoo siitä iäkkäiden palvelutarpeesta, minkälaisia palvelutarpeita heillä on, ja toisaalta sitten siitä, että millä palveluilla niihin voidaan vastata. Ja tässä on sitten toinen asia, mitä ihan liian usein törmää itse nytten, kun on noissa eri maakunnan työryhmissä työskentelee, niin kun puhutaan iäkkäiden palvelusta, niin siellä hyvin herkästi heitetään tämän tyyppisiä asioita, että kunhan meillä on esimerkiksi muistisairaista tietoa, että paljonko meidän maakunnassa on muistisairausdiagnooseja, tai paljonko me voidaan nähdä Kelan tilastoista, että meillä on muistilääkityksiä määrättynä, ja että se voisi olla tavallaan sellainen kriteeri, millä voidaan ohjailla iäkkäiden palveluihin tarvittavia resursseja. Ja tämä on aina se, mistä yritän tuoda aina vahvasti itse esille sitä, että eihän se kerro vielä yhtään mitään siitä iäkkästä muistisairaasta ja siitä, että minkälaisia seurauksia sillä muistisairaudella on sen iäkkään toimintakykyyn. Pärjääkö hän arkitoiminnoissa itsenäisesti, onko hän sellainen, joka on aina vaeltelemassa ja menossa muualle. Eli me tarvitaan nimenomaan sen strategisen johtamisen näkökulmasta tietoa siitä iäkkäiden toimintakyvystä. Ja toisaalta sitten on mielenkiintoista tarkastella, että yhtä lailla, että jos me ajatellaan niitä palvelutuotantoyksikköjä, todennäköisesti meillä tulee olemaan niitä maakunnallisia yhtiöitä, ja sitten meillä on näitä muita yrityksiä, jotka ovat tuottamassa niitä palveluja. Ja silloin, jotta se strateginen toimija, eli se maakunta, pystyy tekemään niitä suunnitelmia, pystyy allokoimaan niitä rahoja, niin silloin me varmasti, tai itse ainakin näen, että me tämän RAIn kautta voidaan saada sitä arvokasta tietoa tueksi siihen niin. Ja toisaalta me voidaan saada myös sitten tietoa niistä palvelujen laadusta, ja varmasti tulevaisuudessa pystytään saamaan myös sellaisia indikaattoreita näkyviksi, joilla voidaan ajatella, että ne asiakkaat ovat sitten itse tekemässä niitä valintojaan. Mutta jos ajatellaan sitten sitä palveluohjauksen kokonaisuutta ja erityisesti siellä sitten näitä asiakasohjaajia ja palveluohjaajia, niin tässä tulee meille varmaan ihan uudenlainen ammattikunta, joka tarvii ihan uudenlaista osaamista, ihan uudenlaista tulkintaa, koska on todennäköistä, että meillä on myös iso joukko iäkkäitä ihmisiä, jotka tarvitsevat tukea siinä päätöksenteossaan. Heillä ei välttämättä ole läheisiä, jotka heitä olisi tukemassa siinä päätöksenteossa, tai sitten ne läheiset ei kaikki ehkä ole halukkaita tekemään sitä tukemistyötä. Eli tuossa vielä yhteenveto siitä, että tavallaan se asiakkuuden kokonaisvuosikustannus saattaa kotiin vietävissä palveluissa olla ympärivuorokautisen hoidon vuosikustannuksia korkeampaa, mutta meillä on hyvin vahvasti viety eteenpäin sitä iäkkäiden ihmisten valinnanvapautta, myös saada niitä hyvinkin paljon resursseja kuluttavia palveluja sinne kotiin, kunhan tavallaan se palvelee sitten sitä kokonaisuutta. Ja järjestäjän näkökulmasta erityisesti on kiinnitettävä huomio toisaalta tuohon taloudelliseen kestävyyteen, mutta että se ei voi pelkästään mennä sillä tavalla eteenpäin, vaan pitää huomioida myös tämä sosiaalinen kestävyys niiden palvelujen järjestämisessä. Eli kaiken kaikkiaan kohti asiakaslähtöisiä palveluja, oli se sitten kyse siitä strategisesta johtamisesta tai päivittäisjohtamisesta iäkkäiden palveluissa. Kiitoksia. No niin, kiitos Kirsi. Kattava esitys, mielenkiintoista asiaa. Minkälaisia ajatuksia, kommentteja tästä heräisi? Siellä takana, odottakaa, tuolta saatte mikrofonin, niin Kimmo, vietkö siihen taakse? Nostaako vielä käden ylös sieltä? Joo. Lahnalampi-Lahtinen, Minna, Vantaan kaupunki. Tuosta vertailusta pidän hyvin vaarallisena tällä hetkellä verrata kotihoitoa ja kotiin annettavia palveluja ympärivuorokautiseen hoitoon. Meillä
monessa kunnassa Suomen maassa kotihoito ei toimi vielä optimaalisesti. Eli välitön hoitotyö ja ne tunnit, jotka tehdään, kotihoidon työntekijät kykenevät tekemään kotona, eivät ole optimaalisia. Ja tästä johtuen se tuntihinta, tuntiperusteisuus tai käyntiperusteisuus on tosi korkea monessa kunnassa, varsinkin kunnan omana tekemänä. Että sitten jos verrataan yksityiseen kotihoidon tuntihintaan, niin saa aika monta tuntia ostaa kotiin palvelua ennen kuin ollaan siinä ympärivuorokautisen hoidon hinnassa. Toinen asia on se, että meillä on Vantaalla verrattu sitä, että minkä verran ihmiset saa apua ympärivuorokautisessa hoidossa ihan tunteina, ihan henkilökohtaista apua, ja paljon he saavat palvelutalossa, ja mitä se on kotona. Niin se on aika yllättävää, että ympärivuorokautisessa hoidossa se henkilökohtainen apu voi olla paljon pienempää kuin se, että mitä se on palvelutalossa tai kotona. Että moni ajattelee, että se on autuus päästä tai joutua ympärivuorokautiseen hoitoon niin kuin sen avun saannin näkökulmasta, mutta se voi ollakin, että se heikentyy. Eli tämäkin on aika mielenkiintoinen, ja sen takia toivoisin, että Suomessa päästäisiin siihen, että kaikki on tietyllä tavalla kotihoitoa ja tuntiperusteista sen asiakkaan avun tarpeen mukaisesti siihen aikaan, kun hän sitä tarvitsee. Eikä niin, että nyt niin kuin tällä hetkellä Suomessa on, että ympärivuorokautisessa hoidossa on nämä tietyt mitoitusrajat ja sen mukainen henkilöstö. Tarvitsee asukkaat palvelua tai ei, tai riittääkö se henkilöstömäärä siihen avun tarpeeseen. Kiitos. Joo, ja mä oon ihan samaa mieltä, Minna, sun kanssa, että nimenomaan just noin, että sitä ei voi niin kuin laittaa niitä rinnakkain. Mutta silloin me tarvitaan niin kuin hirvittävän paljon just tämmöistä vertailutietoa ja maakunta, just jossa meillä ei ole sitä raita laajasti käytössä, niin meillä on ensiarvoisen tärkeää, että THL tuottaa meille näitä tämmöisiä raportteja. Että toihan on ihan hurjaa, että jos tavallaan viriää tuommoinen ajatus eteenpäin. Hyvä. Oliko muita kommentteja? Tämä on ajatuksia herättävä kysymys. Oliko jollain äsken? Ei ollut enää. Hyvä. Keskustelua voi jatkaa sitten tuossa seuraavan esityksen jälkeisellä tauolla.